Tuore kansanedustaja Pilvi Torsti. Työn ja perhe-elämän paremmasta sovittamisesta yhteen on puhuttu hyvinkin pitkään. Mitenkä se onnistuu sinulta, jolla on 3 lasta ja kiireistä on ollut elämä jo tähänkin mennessä? Joo, mä luulen, että meidän perheestä aikaan, kun työ- ja perheen yhdistämiseen on liittynyt 3 sellaista niin kuin isoa asiaa, mitkä on ollut tärkeitä. Eka on ollut se, että on paljon ihmisiä ympärillä, että on laajat ikään kuin tukiverkostot. Esimerkiksi 2015 eduskuntavaalien aikaan niin meillä oli hetken aikaa 8 hengen talous, että mun vanhemmat ja meidän nepalilainen kummityttö asui meillä yli kuukauden ja elettiin ikään kuin tämmöisessä isossa perheessä ja kaikki tekee erilaisia asioita. Ja myöskin niin kuin ystävien ja lasten kummien ja tämän tyyppiset verkostot on ollut niin kuin laajoja. Ja isäni välillä on kutsunut itseänsä meidän aupairiksi jo 10 vuoden ajan, että me ollaan oltu hyvin onnellisia, että meillä on ollut tällaisia mahdollisuuksia. Mutta sitten toinen on kyllä ollut, että ollaan kyllä ostettu palveluja. Et se on yksi, mihin mä kyllä rohkaisen kaikkia ystäviä ja läheisiä ihmisiä, jotka yrittää tasapainoilla. Tämä on se elämänvaihe, jossa niinku yhtään rahaa ei kannata säästää ja kaikki sellainen, missä voi niinku apua saada. On se sitten jo kodin siivousta tai meillä on ollut pitkään sellainen, että kun on ollut päiväkoti-ikäisiä lapsia, että joku muu on hakenut pari kertaa viikossa lapset päiväkodista ja sitten aikuiset on voinut niihin 2 päivään keskittää omia iltatöitä, jolloin ei tule sellaista, että joku on aina pois, vaan on ollut niin kuin yhtä aikaakin paikalla. Ja tuleeko tämä toimimaan nyt tästä joo, edespäin? Tulee. On sovittu itse asiassa 3 päivää, että eduskunnassa tiistai, keskiviikko ja torstai on perinteisesti kaikkein paineisimpia, niin näihin on sovittu jo ensi syksyksi, että meidän hoitaja sitten niinä päivinä meidän huopuksen hakee päiväkodista. Ja sitten kyllä 3 on että sitten se, että pitää osata niinku ottaa sit ne hetket, kun taas on paikalla, niin on niinku silleen läsnä. Ja mulle se on ollut ainakin opettelu, että välillä voi olla vähän niinku legat levällään lattialla ja mieluummin yrittää niinku leikkiä niillä legolasten kanssa tai lukea tai muuta. Et sietää tiettyä kaaosta, mutta niinku ikään kuin nauttii ja niinku kirjaimellisesti heittäytyy hetkiin. Et siihen ei varmaan niinku lasten kanssa jokainen eläessään huomaa, että ei tarvitse ketään kertomaan, että tilanteet vaihtuu koko ajan. Ei kannata hakea liikaa. Tietty rutiini ei tarvii, mutta sitten niin kuin elää siinä hetkessä ja hakea aina sit uusiin tilanteisiin uusia ratkaisuja, niin on sitten semmoinen tietty luovuus ja spontaani on semmoista hirveän tärkeää. Edelleenkin vaikuttaa siltä, että nainen joutuu ottamaan yhä edelleenkin aina vain enemmän vastuuta kodin arjen pyörittämisestä, myöskin vaikka omaa työuransa siinä rakentaa. Miten miehet saataisiin enemmän näin noin sanottuihin kotitöihin mukaan? No, tämä on ehkä sellainen kysymys, jos mä olen aina sanonut, että henkilökohtainen on tosiaan poliittista, että kannatan erittäin voimakkaasti erilaisia perhevapaa-malleja ja uudistuksia, jotka vie siihen suuntaan, että ikään kuin vastuut tasautuu just siinä vaiheessa, kun elämäntilanteet muuttuu ja oikeasti lapset syntyy. Meillä on itsellä sellainen kokemus, että kun meillä oli 2 pientä lasta yhtä aikaa 10 vuotta sitten, niin vähän sattumankin kautta, että mä olin töissä Sarajevossa ja puoliso lähti mukaan ja oli niin kuin ensin esikoisen hoitajana ja sitten seuraava lapsi syntyi ja oli aika ihan pienestä vauvasta, että mä olin vaan 3 kuukautta silloin äitiyslomalla ja puoliso oli sen pienen vauvan kanssa. Niin meille molemmille tuli kokemus siitä, että millaista on olla ykkösvastuullinen kotona ja toisaalta millaista on olla silloin töissä, kun toinen on kotona ja on niin kuin pieniä lapsia ekaa kertaa. Ja tästä kokemuksesta, kun me oltiin niin kuin molemmat saatiin kokea molempien niin kuin tavallaan ihanuusia, kurjuus, koska sekin on välillä rankkaa olla töissä, kun tietää, että toinen on kotona ja lapset on ja niin edelleen. Niin siitä syntyi sellainen dynamiikka, että me ei niin kuin edelleenkään koskaan käsitellä sellaista, että nyt on mun vuoro tai sun vuoro, vaan tämä on tällainen meidän. Meillä on perhe, meidän elämä, niin kuin kansanedustajissa on tavallaan osa meidän elämää. Ja sitten sovitellaan, kuka tekee, se tekee, joka ehtii ja ei jollain tavalla niin kuin ole syntynyt sellaista asetelmaa. Ja tämä on mahdollista, jos jotenkin niin kuin myös järjestelmä tukee siihen, että tavallaan syntyy sellainen kulttuuri heti alusta saakka, että asiat vaan jaetaan. Sosiaalisessa mediassa tässä viime aikoina käytiin kiivosta keskustelua siitä, millaista sananvaltaa lapsella voi olla perheessä. Ja aina välillä, kun katselee ympärilleen ja kuuntelee, niin tuntuu siltä, että lapsi on se pomo siinä perheessä. Missä omasta mielestäsi menee se raja, että vanhemman sana on ehdoton? Mä miettinyt ehkä niin, että kun on tämmöinen niinku suhteellisen iso perhe, 5 henkeä, niin tavallaan niinku jokaisella täytyy olla niinku semmoinen kokemus, että tulee kuulluksi. Ja mä uskon tosi voimakkaasti tähän niinku suomalaisen varhaiskasvatuksen ja peruskoulun perusideaan, että on tärkeää, että lapsista kasvaa itseensä luottavia,
yhteistyöhön kykeneviä, empaattisia, niin kuin toiseen asemaan helposti asettuvia. Ja se syntyy sitten myös niin kuin perheessä. Ja silloin niin kuin se, että vanhemman tehtävä on toisaalta niin kuin koko ajan tietyllä tavalla tyrkkiä sekä niin kuin tekemistä että ihan ajattelua ja semmoista neuvottelutaitoa oikeaan suuntaan. Ja sitten luoda sellainen turvallisuuden ilmapiiri, että silloin kun mä joskus sit sanon johonkin semmoisen selkeän, että tällä tavalla ei voi tehdä tai toi oli väärin, niin mä en sano sitä niin kuin turhaan, että se tapahtuu aika harvoin ja tosi harkitusti. Ja ehkä niin kuin omassa niin ne on just varmaan liittynyt sellaisiin tilanteisiin, kun puhutaan vaikka jostain just jakamisesta tai ottamisesta, hyvistä tavoista, ne on ehkä mulle semmosia aika pyhiä. Ja sit mä oon kyllä toisaalta ihan loputtoman ylpeä siinä vaiheessa, kun oma lapsi valitaan niin kuin jonkun joukkueen kapteeniksi. Tai mä oon saanut luvan kertoa tänne, että kun mun 13-vuotias poika sai koulun niin kuin Palmia-palkinnon, joka oli hyvästä käytöksestä keittiöhenkilökuntaa ja kohtaan ja tämmöisestä niin kuin avuliaisuudesta, niin se oli ehkä niin kuin suurinta, mitä mulla on äitinä tapahtunut tässä mielessä. Kiitos Pilvi Torstia, antoisia työ- ja kodin hetkiä. Kiitos.